Litokaira. Mystinen suometsäerämaa Pohjois-Pohjanmaan ja Lapin rajamailla Pudasjärvellä ja Ranualla. Litokaira on suurin yhtenäinen luonnontilaisena säilynyt suometsäerämaa napapiirin eteläpuoleisessa Euroopassa. Soista valtaosa on erilaisia puuttomia nevoja, joilla häiriintymätöntä suoluontoa vaativat eliölajit viihtyvät. Taivaalla viilettää vaarantuneeksi luokiteltu muuttohaukka. Metsähanhet saapuvat kesäksi Litokairaan pesimään purkien ja monien muiden kahlaajien kanssa. Talven tullen soille saapuvat vaeltajat, yksinäinen hiihtäjä ahkionsa kanssa seikkailee pitkin avosoita, toisinaan metsän suojiin piiloutuen pesimään. Hiljainen erämaa saa vaeltajan nauttimaan olostaan. Kulkijan matka taittuu verkkaisesti tykkylumisilta metsäsaarekkeelta toiselle ja lammelta toiselle. Morjesta vaan taas. Hiihtovaellus on päässyt käyntiin ja ollaan Litokairassa. Pudasjärven puolella vielä ja tästä sitten huomenna varmaan tuikataan Ranuon puolelle. Että ihan tässä Pudasjärven ja Ranuon rajamailla ja tähän selkäni taakse tamppasi äskettäin juuri itselle telttapaikan ja antaa sen siinä nyt kovettua muutaman kilometrin tuosta niin sanotulta Kaljatieltä, Oijärven tieltä tänne hiihtelin ja siinä alkuun tulinkin jotakin vanhaa suksenjälkiä ja sitten vähän muutin kurssia itselle suotuisampaan suuntaan ja tulin umpista tuosta viimeiset kilometri pari oisinko tullut. Kello on vähän reilu neljä ja pari tuntia tuossa hiihtelin tulemaan ja on kyllä tavattoman kaunista täällä, ai että. Viime talvena ja oli vähän ajatus, että tänne tulisi ja se sitten jäi ja nyt sitten keväällä jo aikaisin päätin, että ensi talvena sitten tullaan ja täällä sitä ollaan. Pitkä ajomatka takana tossa ja muutama kilometri hiihtoa. Alkaa vähän tuntua ja toi umpisessa hiihtäminen kyllä vie vähän voimia. Että en ole ihan hirveän hyvin syönyt tossa. Antaa ton nyt kovettua tuossa ton telttapaikan vähän aikaa ja laitan sitten teltan siihen ja pääsen laittaa ruokaa, mutta tässä sitä ootellessa niin mä laitan tästä jälkkärit tulemaan valmiiksi, koska siinä menee useampi tunti, että se on valmista. Aloitetaan sillä, mutta ei muuta kuin tervetuloa uuden retkivideon pariin. Siinä on meikäläisen ruokalaatikko. No joo, aloitellaan sillä jälkiruualla. Niin viime viikkoina on somessa ollut semmonen villitys, japanilainen juustokakku, mihin tulee 2 ainesosaa. Ja nehän on sitten kreikkalainen jukurtti, käynnössäisesti turkkilainen ja sitten Bischoff-keksi. Niin tommosilla aineksilla ja en ole ikinä sitä kokeillut, mutta enkä yleensäkään noihin somevillityksiin lähtenyt mukaan, mutta tämä vaikutti sen verran makoiselta, että tätä testataan. Ja mikä sen parempi paikka kuin helmikuinen pakkaskeli erämaassa. Ei muuta kuin lyö systeemit sekaisin ja annetaan sitten tekeytyä. Eli tuohon laitetaan rasia, mulla nyt on tämmönen muovirasia, mihin mä laitan ton jukurtin ja sitten sinne keksit sekaan ja se valmistuu sitten itekseen 3 tuntia tuossa. Niin se onkin sopivasti sitten
iltasella valmis ruoan jälkeen. Sitten sinne keksiä perään. Siinä olisi valmistumassa japanilainen juustokakku. Illalla herkutellaan. No niin, teltta on pystyssä ja leirikin alkaa olla pystyssä. On siinä vaan kun ensimmäisen kerran kauan alussa näin telttaleirin pystyttää, niin on siinä vaan sitä muistelemista ja vähän semmoista värkkäämistä aina se, että kun ei ole pitkään aikaan tehnyt talvileiriä, niin se ei tule ihan samalla lailla selkärangasta kuin sitten vaikka loppuviikosta, kun on viikonkin reissussa. Niin vähän se aina semmoista on. Ja sitten vielä kun on pikkusen nälkä ja näin. Mutta nyt on leiri pystyssä ja bensakeitin tuossa pöhisee ja ulkona 15 pakkasta. Ja täällä joku 5 astetta ennen, että kohta varmaan ollaan jo plussan puolella. Ei ole tarkoitus isommin lämmittää nyt telttaa, tuossa vaan pikimmiten ruveta ruokaa laittamaan ja syömään, niin saa energiatasot palaamaan normaalille tasolle. Mutta hyvä mieli, että nyt ollaan ensimmäisessä leirissä talven ensimmäisellä hiihtovaihdoksella. Siitä mulla on hyvä mieli. Tästä se lähtee. Eetun velyysä Eetulta tilasin tuon retkipeiton tuohon makkuupussin päälle ensi yönä sitten testataan sitä kuitupeitto Apexista, kun se on ommellut se. Tarkempia speksejä en muista, mutta voin laittaa vaikka tuohon sitten tai kuvaukseen. Ensi yönä sitten testaillaan sitä, miten se lämmittää. Ei taida kauhean kylmä yö olla, mutta nukutaan vähemmillä vaatteilla sitten. Ja Hanssoni. Sitten se olisi tuo japanilainen juustokakku tuossa on maistamista vaille valmis, niin eiköhän rääpästä sitä maistiaista. Laitapa kamera toisen kätteen. Katsotaanpa. Ihan kohtuu hyvin toimittelee, mutta annetaan vielä vähän aikaa olla, niin pehe nuo keksit lisään. Onko pikkusen hyvää? No niin, huomenta. Sitä on ensimmäinen yö Litokairassa takana täällä. Ja oli mukavasti 12 tuntia melkein pussissa, makkupussissa tuossa oli. 10 tuntia nukkui aika lailla sekiästi. Hyvät unet tuli. Pakkasta joku 15 astetta ja sisälläkin on lämmintä. Nollassa on sisällä, kun mulla keitin käy tuossa vesiä vähän. Keittelee aamupuuroa ja aamukahvia. Tää on aina vähän alkuun semmoista värkkäilyä, kun kauan ensimmäisen talvileirin pystyttää. Niin oli melkoista värkkäämistä illalla ja pikkusen vieläkin sillä hakkee paikkaansa ja pitää muistella itelle, että missä järjestyksessä nämä nyt tehdään ja miten nämä tehdään. Tai miten kannattaa tehdä. Semmoista, mutta tuossa pikkusen nyt keitän vettä, puuroa ja kahvia ja sitten juomaveden. Keitän lämpöiseksi juomaveden kuumaksi oikeastaan laitan pulloon, niin se sitten tuossa päiväaikana jäähtyy juomakelpoiseksi. Ja sitten kun perillä, niin alkaa olla jo jäässäkin melkein. Mutta
Sillai. Nyt syön tässä aamupalaa ja lähtä sitten hiihtelemään kohti tuota porokämppää. Jotain tosi taianomaista oikeastaan tämmöisessä hiljaisessa, tykkylumisessa metsässä. Ei jakkaa. Tulin tuossa olevinaan tommosen mitättömän mehtäkaistaleen läpi, että kartalta katsottuna näytti lyhyet. No oli se lyhytkin ja näytti tuolta etäänpätä ihan hiihettävä toiselle suolle läpi tuosta. Niin kyllä oli semmoista hommaa, että heti sieltä mihin ei päivä paista. Meni varmaan puoli tuntia ainakin tuosta pääsi läpi sitä. Melkoista ryteikköä. Ahkio koko ajan nuri. 5 metriä ja kaatu. Mutta nyt sitten tietää, että ei yhdenkään mehtäsaarekkeen läpi en lähde hiihtää. Tai tuossakin tuli niinku periaatteessa kartalta näytti tuon 2 mehtäsaarekkeen välistä niinku rämeettä, mutta täys mehtähän tuo oli. Ihan täys mehtä. Mutta ei se mitään, niin Nyt ollaan suonlajeessa ja pieni patukkatauko ja vähän hengitellään ja rauhoituttaan tässä. Niin meinasin vähän olla hermopinnassa tuolla mehtässä, mutta nyt on taas eessä avosuota tai tämmöstä, ei nyt ihan avonaista, mutta tämmöstä rämeikköä ja sitten kohta se muuttuu avosuoksi kyllä tuossa sitten. Mutta nyt 1 kornypatukka tuosta ja sitten jatkuu. Ei yhtään jälkiä näy täällä, että olisi kukaan hiihtänyt täällä. Tietenkin kun iso suo, niin sehän voi olla tuolla toisella laitakin, että sieltä on joku mennyt. Mutta on hirvittävän raskas hiihtää, kun upottaa. Niin aivan paitamärkänä. Täytyy ruveta hiihtää vähän siksakkia tätä suota tohon suuntaan, jos sieltä löytyisi joku jälki, koska sieltä kuitenkin kaljatieltä tuli jälkiä. Se toki lähti siinä yhdessä kohtaa sen verran vettä niin tonne sivuun, että en tiedä mihin oli menossa, mutta ei ainakaan ihan suoraan porokämpälle. Niin mä siitä eilen sitten erkanin. Mutta ois kiva kyllä jälki löytää, koska tää on niin tuhottoman raskasta, että ei mulla riitä tänään edes tunnit tonne porokämpälle asti. Varmaan 7 kilometriä on matkaa tästä. 6 kilometriä, en osaa tarkkaan sanoa, mutta enkä ole mitannut. Mutta ei vaan riitä tunnit, jos joutuu umpisessa hiihtämään. Tänään ja sitten huominen hiihtopäivä käytännössä vaan enää jäljellä. Niin olisi ihan hyvä, että löytyisi jälki, jota seurata sitten. Toivon, että kukaan ei minun jälkiä seuraamaan sitten tuolta leiripaikasta tuon metän läpi. Oli se niin raskas ja paska reitti, että ei voi mitään. Olisi pitänyt vaan niinku reilusti kiertää avosuota pitkin, eikä lähteä niinku rämeettäkään kohti menemään, että siitä oli niin hankala tulla. Ja se tosiaan oli niinku enempi räme kartalla ja valkoista mettää, niinku ihan sitä reunaa meni. Rämeä ja mettän reunaa, niin kartan mukaan siis. Mutta täydessä metässä silti hiihin kuitenkin, että ei siinä ollut yhtään avonaisempaa kohtaa, mistä tuli. Mutta jos nyt hiihtää tonne noin ja katsoo sieltä jälleen. Jes, siitä löytyi kelekkaura. Todennäköisesti huoltoreitti Tuvalle ja
Kyllä mä nyt pysyttelen pääasiassa tällä, jos vaan mahdollista ja suuntaa oikein. Hiihellä tästä nyt muutama tunti ainakin. Pikkusen matkaa hiihtäisi pitää lounaspaussi. Pysähdyin tuossa äsken katselemaan, kun 5 mustaa pientä lintua lensi tuossa hiljaa. Ja en tiedä mitä lintuja ne oli, mutta samaan aikaan sitten kuului kova murina tossa. Ja se ei ollut karhu, vaan muun maha. Ja se tarkoittaa, että on lounastauko. Alkaa olla aika nälkä. Mutta on vaan eri kiva hiihtää tätä moottorikelekan jälkeä tuossa, kun on umpista muutaman tunnin tarpannut paita märkänä. Mutta. Nyt taukotakki päälle ja mulla on valmis snackpot perunamuussi tossa. Ei vaan pasta carbonarahan mulla on tälle päivään. Sinne kuuma vesi ja sitten kohta syyhän. Pidän tässä pienen tauon. Ihan kohta saavun tuohon porokämpälle. Siinä ajattelin ottaa ainakin päivälevoja mutta mulla on tarppi myös mukana ja pikkasen on ajatuksena, että johonkin tommoseen mettän laitaan, jos ensi yöksi laittaisi tarpin. Ja siinä sitten nauttis elosta ja olosta, mutta täytyy vähän katsoa, mulla on ihan tämän päivän suunnitelma auki vielä, että täytyy miettiä sitten, kun pääsee tuohon tuvalle ja pikkusen lepäilee siinä, että mikä olisi plääni, että lähdenkö sitten vielä hiihtään kauemmas vai teinkö leiri johonkin tuvasta vähän eteenpäin vai mitenkään. Et huomenna on täyspäivä vielä hiihtää ja kyllä mä ajattelin tänäänkin, että ilta asti voisi hiihtää, vaikka nyt reisissä tuo aamu tuntuukin, mutta katsotaan, miten tekee. Tavattoman kaunista täällä, ei pääse mihinkään ja hiljasta, rauhallista. Ihan uskomaton. Tulee vain pysähdyttyä taas niin kuin viime videollakin taisin sanoa. Niin, kyllä tämä on niin tällä hetkellä, niin, kun täällä hiihtelee näin keskitalvella suomaisimissa, niin kyllä hankalaa on sanoa, että olisinko ennemmin tunturimaisemissa kuin näissä.
31.1. on viimeisin merkintä täällä Papinpalon tieltä hiihetty kämpälle yöksi. Pakkasta 29 astetta. Ei kastunut hanskat. Joo, ei oo sen jälkeen ollut. Elikkä vajaa viikko. Mä nyt tuli siihen tulokseen, että mä jään tähän tuvalle yöksi tai sitten tähän kohtalaisen lähelle tupaa, että 1-2 kilometriä korkeintaan hiihtelen tästä sitten, jos hiihtelen vielä illan päälle. Kello on yli 2 ja 4:30 mennessä vähän ennen taitaa aurinko laskea, niin se tulee sitten hämärä ja pimiä siellä, että ei niinkö kauhean kauaksi tästä sitten viitin lähteä hiihtämään. Aamu verotti niin paljon voimia, että mä oon joku 7-8 kilometriä hiihtänyt tänne. Nyt tässä pian ainakin taukoa ja keittelen kahvit ja vähän vettä tuosta. Ja sitten katsotaan, jos tähän ei tule väkeä tähän tupaan, niin saatan jäädä tähänkin nautiskelemaan. Mulla on tätä eilistä japanilaista juustokakkua tässä, mikä eilettäin teltassa tein. Vähän tuolla kuumalla nalkenepullolla sitten sulattelin sitä tuossa, että tää on syömäkelpoisessa muodossa suurin piirtein. Vaan on se hyvä. Mä lähdin tuosta tuvalta vähän hiihtelemään tonne suolle iltahiihdolle niin sanotusti. Mutta palaan sitten takaisin tonne tuvalle yöksi. Onpas makausen näköinen auringonlasku siellä. Aivan punainen taivas. Lihapullapannu tuossa päivälliseksi tulossa.
tuttu ja turvallinen valinta hiihtovaelluksilta. Tämä on hyvä iltaruoka tässä. Tämä se on hyvä. Voi että. Pitääköhän useammin lähteä näihin somekouhotuksiin matkaan? Tuli melko herkkua tästä. Pitää kotonakin kokeilla tätä. No niin. Ei ollut mitään tarkoitusta kyllä tänään tuvassa majoittua, mutta meni aamulla niin paljon sitä voimaa sillä umpihangessa ja metässä rämpiessä, että ei sitten jaksanut enää tästä oikein lähteä mihinkään. Se herkästi käy sillä, että kun tuvan lämpöön pääsee, niin se tulee sitten se alkaa niin ramasee, että ei pääse sitten liikkeelle. Mutta kiva oli käydä sitten vielä tuolla hiihtelemässä vähän tuolla suolla ilman ahkiota ja mukavaa on tässä muutenkin ollut iltaa viettää. Sitten on sekin hyvä puoli, että nyt saa tätä Eetun tekemää peittoa tässä testattua tämmöisessä niin yksistään niin tuvassakin nukkuen ja vähän lämpimämässä viileässä kelissä, niin että mitenkä sitä selviää tämmönen vilukissa tämmöisessä jutussa, joo. Mutta ei mitään, huomenna jatkuu hommat ja katellaan mitä sitä huomenna sitten saadaan päähän. Hyvää yötä. No niin, se on uusi hiihtopäivä taas eessä ja tämä onkin viimeinen kokonainen päivä sitten täällä. Tänään tarkoitus hiihellä näitä soita pitkin tonne mahdollisimman lähelle autoa sillä, että kilometri pari autolta jäädä siihen yöksi, että aamulla aikaisin pääsee sitten poistumaan täältä, mutta täysi päivä aikaa tai puoli päivää vähän reilu, että kello on 10:30 kohta, niin 5 tuntia aikaa hiihelle, tässä 6 tuntia maksimissaan. Niin. Uusin varuste mikä on mulla ja enää en luovu siitä, niin on tämä toppahame. Kyllä mukavasti lämmittää takapuolta ja reisiä ja etupuolta kans tässä kun hiihtää, niin on niin kuin hiihtäessä ja sitten myös leirissä ollessa ja yölläkin ollut päällä tämä, niin on kyllä mahtava kampe, en luovu tästä. Ja on varmasti niin hintalaatusuhteeltaan paras hankinta, kun kaikki 27 € maksoi XXL:n tarjouksessa tästä. Yhtä ihmistä en ole nähnyt täällä. Toissa iltana sain tuolta toiselta laitaa erämaalta viestiä, että täällä ollaan. Kun laittoi itse tuonne Instagramiin tarinoihin täkäykset, että litokairassa, niin toiselta laitaa sitten tuli viesti, että täällä ollaan. Terveisiä vaan sinne, jos videota katsot. Mutta nyt lähden tästä painamaan tonne tätä kelkkauraa pitkin ja mä luulen, että tänään pysytään pitkälti joko kelkkauralla tai ahkiouralla, niin ei mene niin paljon energiaa siihen. Pakkanen on puonnut sitä eilisistä 15 noin 10 asteeseen. Ja pikkusen on tuulee. Tietenkin kun avosuolla on, niin tuuleehan se tuolta selän takkaa, mutta aika sopiva on kyllä
hiihellä nyt kuoritakki päällä tässä Merinovaa alla. Joo. Aurinkokin paistelee, se pitäisi tuolta paistaa mahdollisesti koko päivä. Ei kyllä haittaisi, jos ei ton enempi tuolta paistas vasta, kun ei oo aurinkolasit mukana. Toki mulla on sitten laskettelulasit on tuolla ahkiossa, että jos kovin kirkkaaksi mennen, laittaa ne sitten päälle. Yhtä ihmistä en ole nähnyt täällä koko reissulla, mutta tästä on kyllä varmaan kelekalla ajettu sen jälkeen, kun minä olen tullut eilen siitä, koska pulukan jälkiä ei jää pulukan jälkiä eikä suksen jälkiä näyttösen. Niin. Siitä on menty illalla tai tänä aamuna kelekalla, mutta ei ole tuvalla käynyt, enkä kuulu ääntäkään. Ei oo ihan vierestä mennyt. On kyllä ihan viimeisen päälle kelikö. Aurinko paistaa ja muutama asti pakkasta ja ei juurikaan tuule. Ja sekin mitä tuulee, niin vaan takkaa miedosti, niin on nättiä. On hirvittävän isoja nämä suot täällä ja en tiedä onko tämä edes vielä kaikkein isoin avosuo mikä tässä on tällä alueella. On valtavan kokoinen nämäkin. Useampi kilometri joka suuntaan. Jahas, juomatauko. Tahtoo näillä reissuilla itekseen kun on, niin juominen jäähän vähän harvempaan kuin mitä kuuluisi, kun sitä vaan lipsuttelee menemään. Varsinkin kun näitä kelekkauriahan sitä lipsuttelee menee vaikka parikymppiä päivässä, kun luistaa niin makiasti. Tuossa lumesta sulatetussa vedessähän ei ole itsessään mitään hivenaineita eikä mitään juttuja, että se tulee suoraan läpi vaan, eikä se niin oikeastaan vie sitä janoa, kuivattaa jopa suuta. Ja täytyy sitten aina lisätä jotakin, niin mulla on tommosia mitähän lie elektrolyyttitabletteja, poretabletteja, niin pari tablettia laittoin tänne appelsiinimakuusta. Lämpimään vetteen, se on vielä haaliaa tämä. Niin. Täytyy lounasta olla termarista laittaa kiehuvaa vettä tänne sitten, niin se jäähtyy aika nopeasti juomakelepoiseksi kuitenkin sitten tässä. Joo, kyllä se olikin jo jano tuossa. Puoli litraa meni mehua, mitä onkaan. Niin, ottais samalla yksi välipala patukka tästä. Mutta kyllä on näitä kelekkauria kivaa vai hiihelle menemään. Mähän tätä samaa uraa eilen hiihi tuosta jostakin kohtaa ja sitten se loppupätkä on niinku uutta pätkää mitä en oo hiihtänyt, mutta
mulla on aikaa ja tästä lähtee tuonne länsi-lounassuuntaan lähtee näitä kelkkauria välillä ja sitten lähtee ihan suksenjälkiäkin. Toki niitä lähtee tuonne kaakkoonkin päin ja itäänpäin, mutta tuo länsi-lounas olisi semmonen niin ilmansuunta, mikä kiinnostaisi. Niin meinasin, että johonkin niistä urasta sitten tuikkaan niin ja lähden sitten vähän eri reittiä sieltä hiihtelemään. Mutta katsotaan vähän, että mikä olisi semmonen hyvä paikka. Mä syötän patukan ja jatkan sitten matkaa tästä eteenpäin ja katsotaan mihin se suksi vie. Hetki sitten erkanin vanhalle kelkajäljelle tosta vähän tänne länsi-lounassuuntaan ja on sitä jonkun 100 metriä tuossa hiihellyt. On mukava hiihtää täällä menemään. Nyt tämä ura poikkeaa tonne metsän siimekseen tosta ja sieltä sitten eteenpäin taas jollekin suolle. Katsotaan minkälainen vitikko se on eessä tuolla metässä. Se tuossa eilettäin sinne tuvalle, kun lähestyin sitä kelkanjälkiä, enkä mennyt sitä suoraan, vaan lähdin vähän kiertää siltä toista kautta. Oli melkoisesta ryteiköstä vetty kelkalla kyllä läpi sieltä. Joo. Kappasko kippas? Kamera hankee. Pitääkö se laittaa vähän paremmin tuohon kiinni? Kahdella lenksulla. Jos suolla on rauhallista hiihtää, niin täällä metsässä se on vasta rauhallista hiihtää. Näette hirmu korkeiden kuusien ympäröimän. Aivan hiljasta tää. No niin, tämä minun hiihtämä ura tuli jollekin tämmöiselle vanhalle tiepohjalle. Ja tämähän menee, tää tiepohja, niin menee ihan sinne Kaljatielle asti ja täällä metsässä ja rämeitä ja suon reunaa pitkin ja mä nyt hiihtelen todennäköisesti tätä sitten kuitenkin täällä jonkun aikaa ja
katsotaan sitten, kun se tulee sinne Sumusuon laitaan, mistä sitten mitä pitkin lähikin hiihtää silloin torstaina, että puikkaanko sieltä sitten takaisin suolle ja etin siitä leiripaikan sitten ensi yöksi, mutta nyt on lounastauko, syön tässä lounaa ja pian pikkusen taukoa. No niin, taas on vatsa ravittu ja päästy jatkamaan matkaa. Tämmöstä jotakin vanhaa tienpohjaa matka menee ja jonkun aikaa. Siitä suunta takaisin suolle. Siitä on joku tänään tai eilettäin mennyt pois suolta tuohon uralle, niin siitä oli hyvä sitten tulla tuosta ojaa yli tänne. Mutta tässä sen näkee nyt, että kuinka syvällä se menee täällä umpisessa, kun tähänkin on tehty, niin on se rajua homma. Sillä on poroahkion kyysi. Ei vaan löyty tuosta uran vierestä tuommoinen oksankarahka, niin nappasin kyytiin, niin saa illalla tuleet tehty tarpeen ettei sitten. Ai että mikä keli hiihtää. Makia. Eikä edes tuule yhtään, niin tuo lämmittää jo pikkusen tuo aurinko tuossa, kun ei tuule ollenkaan. On nätti. Moko ei ollut kameran päällä, tuolta äsken rysähti kelo alas lumeen painosta. Melkoinen rytinä kuului siitä. Joo. Vähän juomapaussia tässä pitää, niin kohta sitten jatkaa eteenpäin. Tuossa olin yötä tuossa metsänlaajassa silloin. Se ensimmäisen yö ja tonne sitten hiihin. Ja se on kartassa merkittynä tommoseksi niinku rämeeksi, niinku mitä se tossa on. Mutta se tossa muutaman 100 metrin päässä se vaihtui ihan täydeksi metäksi. Vaikka kartan mukaan se olisi pitänyt olla niinku tuommoista. Niin en sitten jaksanut palata takaisin ja sehän oli sitä hirveätä rypeämistä sille. Mutta ei se mitään. Tähän ollaan selvitty ja pakkanen ehkä alkanut vähän kiristyä tai sitten se vaan muuten tuntuu naamansa koko ollut päivä pihalla. Mukava seistä tässä auringonpaisteessa, kun se lämmittää vähän tosta jo. Alkaa kääntymään kevään puolelle kohta. Kevättalven puolelle. No joo, minä taas yhytin tuo kelekkauraan tuossa hetki sitten ja
Alkaa olla tämän päivän hiihokki sitten hiihelty. Tuohon muutaman 100 metrin päähän mehtän laitaan mene ja teen leiriä. Joo, siihenpä se ruppee ensi yön leiri sitten muotoutumaan. Ja tuon näköisillä maisemilla sitten. Siinä sitä kelepaa ihmisen taas vanaheta. Aivan hirviä on nälkä, niin nyt mä ensimmäisenä teen ruokaa ennen kuin mä teen ihan mitään muuta enää. Sitten jatketaan harjoituksia. Tämän päivän ruuaksi olisi tämmönen jalostajan lihakeitto, mikä vaan lämmittää. Tämä on tietenkin umpi jäässä, kun on tuolla, niin täytyy ensin vähän sulattaa tätä paketti, että saa se tuosta paketista kattilaa. No niin, huomenta. Minä olen viimeisen leirikin tässä jo purkanut ja illalla tuossa touhuillessa niin unohtui nämä kumpikin kamerat tuohon ulos pakkasen niin ihan jäässä. En saanut illalla oikein mitään kuvattua ja nyt aamullakaan sitten juurikaan. Nyt on ihan pimiä, kello on vähän yli 7. Tästä on kilometri autolle tai tielle, niin mä lähden hiihtämään tästä nyt tielle. Ja niin otetaan sitten, kunhan saadaan vähän kameraa lämpimäksi, niin vähän juttua sitten vaikka lisää. Mutta no niin, sitä on erämaasta autolle selvitty ja kamerat on kyllä niin jäässä. Unohtu illalla tosiaan laittaa ne suojaan siitä, kun rupesin värkkäilemään. Tein pienet kynsituleet siitä karahkasta, joka oli ahkiossa. Ja siinä tosiaan touhutussa ja syyessä sitten unohtu kamerat siihen aloilleen, pakkasen armoille ja ne jäätyi niin paljon sitten siinä, että ei siinä saanut kuvattua sitten. En jaksanut enää sitten ruveta lämmittelemään niitä makkuupussissa taikka muuten. Mulla kello soi 6 aikaa aamulla ja hiihtelin tuon reilu kilometri tähän tielle. Ja nyt rupeaa vähän päivä kajastamaan jo tuosta. Oikein mukava 3 vuorokauden hiihtoreissu oli tänne Litokairaan. Ja niin oli kyllä mahtavat maisemat ja tykyt tuolla. On todella nättiä oli täällä. Ja kelit oli oikein ihanteelliset. Ei ollut kuin siinä 10-15 asteen hujakoilla pakkasta ennen kuin sitten eilen iltayöstä siihen 20 kiristi, mutta eihän tämä kylmä ole. Tuossa aamulla kun hiihteli tänne, niin vähän kun tuuli sivusta, niin se vähän otti posken päähän, mutta ei muuten. Niin mukavat kelit ollut ja nättiä ollut. Suuri kiitos kaikille, jotka on videon tänne asti jaksanut katsoa. Ja painahan sieltä tykkää ja tilaa kanavaa, mikäli et ole vielä kanavan tilaaja. Niin palataanpa seuraavassa videossa asiaan. Näkemiin.